Terve taas! Pitkästä aikaa päästiin tänne Janskis Power-kanavalle katsomaan vähän, että mitä Trackerille tänään kuuluu. Ja Trackerille muuten kuuluu ihan hyvää. Ei ole ollut oikein minkäänlaista rasvausta laakereissa ja semmoista, että muutama vuosi sillä on nyt päästy taas eteenpäin ja nyt ollaan sitten pilvisessä talvessa. Ja tänään olisi sitten tarkoitus katsoa minkälaisiin tehoihin Trackeri pääsee näin niin kuin ihan pilvisellä, mahdollisesti huonompaan aikaan mitä vuodesta sitten löytyy. Ja tämähän on niin kuin off-grid trackeri, eli sillähän sitten pystytään pyörittämään hetken aikaa ainakin tai sitten pidempään, riippuen tietysti kulutuksesta, mutta niin kuin käyttämään kodin verkkoa. Ja eiköhän se nyt ole sitten aika putsata paneelit ja katsoa mitä siellä tapahtuu. No niin, nyt päästiin takaisin tänne lämpimään sisätiloihin ja niin kuin siitä sitten kuvasta näkyy, niin jonkun verran siellä on paneelin päällä lunta ja jäätä ja taivas on pilvessä ja noin, mutta eiköhän katota tulokset. Joo, eli nythän tästä sitten voidaan päätellä, että se olisi aika lailla tollanen 5%. Tehot sitten näin talvella huonoimpaan aikaan, eli 200 wattia suurin piirtein on nyt sitten tehot. Ja tällähän nyt sitten periaatteessa voidaan käyttää sellaisia hyvin vähän virtaa vieviä sähkölaitteita, että tässä nyt itse asiassa nyt tällä hetkellä on päällä sitten toi jääkaappi on tähän kytketty ja sitten vähän valoja. Valothan ei vie paljon virtaa ja noin, niin sitten ilmalämpöpumppu on puhallustoiminnolla tuolla mutta että niin kun käytännössä sähkölämmitystä ei niin kun pystytä tällä käyttämään talvella, että se on kyllä ihan selvää, että mutta kyllä sillä tietysti jotain aina pystyy. Ja sitten Trackeri tuollaisella off-grid-järjestelmällä niin periaatteessa hätätapauksessa pystytään sitten käyttämään aggregaattia lisänä. Eli jos täältä virta loppuu niin kuin paristoista, niin sitten voidaan ladata akkupankki täyteen ja taas matka jatkuu, mutta käytännössähän sitä pystytään sitten niin kuin käyttämään niin kuin todella huonoissa olosuhteissa, että jos sattuu, että rupeaa sähköt katkeilemaan, niin sitten se on tietysti eräänlainen vaihtoehto, mutta ei täällä Suomessa varmaan sellaista nyt vielä ihan heti ole tulossa, mutta nyt se on sitten oikeastaan näytetty, että sellainen 200 wattia on sitten niin kuin
huonoimman päivän tehot, että ei ole nollaa. Että tämä järjestelmä on muutenkin niin lähtenyt käyntiin niin kuin joka päivä, että niin se ei kyllä niin kuin ole vielä kertaakaan jättänyt lähtemättä, että aina sieltä jotain tulee mutta käytännössä tällainen talvella käytetään meillä niin kuin sähkökatkojen varalle ja pieniä sähkölaitteita pystytään tällä sitten käyttämään. Joo, mutta tällaista tällä kertaa ja kiitos kanavan katsomisesta ja nähdään seuraavilla videoilla.